No tässä kirjassa on tällainen tarina, jossa kerrotaan, että sä soitit puhelun, jossa totesit että sille kaverille, että teillä on suloinen tytär. Olen huomannut, miten hyvin hän viihtyy koulussaan. Minulla sattuu olemaan kaksi ystävää, jotka haluavat hyvin mielellään tavata hänet. He ovat molemmat isoja ja komeita mustia miehiä, jotka ovat juuri vapautuneet vankilasta. He istuvat molemmat lapseen sekaantumisesta. Aika rajua temppua. Et eikö tämä uhkailu ja kiristystä? No, mitäs joku rikollinen mulle kerran sanoi, että se on täsmäväkivaltaa. Mutta täytyy myöskin huomioida, että hän oli jättänyt myöskin laskunsa maksamatta, että monta kertaa myöskin elämässä sanotaan, että sitä saa mitä tilaa. Että, ja sama kuin 17... Eikö velkoja voisi periä ihan niin kuin asiallisin keinoin? Voi kun sen olisikin, niin, tämä maailma olisikin niin hienoa solidaarisuutta ja kaikki tytöt voisi kasvaa pumpulissa niin kuin nämä Kojärvi-juona nuoret sun muuten, kun ne ei ymmärrä mua mitenkään, miksi sä halmeot noin väkivaltainen, kun täytyisi vain sormella tönästä. Mutta kun mä sormella tönäsin, niin sieltä tuleekin nyrkillä takaisin, niin mitä mä sit saan? Tämä on brutaalia totuutta, että näin joutuu joskus tekemään, mutta hän oli myöskin valinnut oman polkunsa ja oli monta muuta vaihtoehtoa hänellä annettu myöskin maksaa ja minä hänen mitään sitä tehnyt, mutta mä käytin psyykkistä yliotetta ja pelotetta ja se toimi.